Tänään kurkataan, mihin DaVinci on hävittänyt powerpinit. Viimeisimmässä DaVincin päivityksessä tuli paljon hienoja ominaisuuksia, mutta samalla siellä hävisi powerpinit. Tai ne oikeastaan vaihtui paikkaa. Ne pitää aktivoida uudestaan. Mä ajattelin, että mä teen siitä videon, koska jos joku muukin niitä haiskeli, ei tarvi enää, mä löysin ne. Mun nimi on Petri, tervetuloa kanavalle. Eli aikaisemmin ne löytyi täältä. Ei löydy enää, ei ne kauas on mennyt. Ne on nyt tää. Olkaa hyvä. Mä en säikähdä, koko ominaisuus on poistettu DaVincista, mutta kyllä se sieltä löytyy sitten pienellä hakemisella. Pienellä. Varmaan puoli tuntia. Jos et sä käytä powerpinia tai se ei ole sulle tuttu, niin kannattaa ehdottomasti ottaa käyttöön. Nimittäin semmonen kansio, mikä on käytössä kaikissa sun projekteissa, kaikissa videoissa, mitä sä teet, mitä sä aloitat, on aina näkyvissä. Sinne voi tallentaa semmosia juttuja, mitä tarvii suurin piirtein jokaisen videon kanssa. Jos sulla on intro, joku lopetus, joka on aina samanlainen, sieltä aina heität sen jokaisen projektin, jokaisen videon. Se on äärimmäisen kätevä ominaisuus. Sen takia mä säikähdinkin niin kuin ne sen piilotti. Parilla nitrolla selvittiin. Mutta tää video on tässä. Kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavassa. Se on moi.